No niin, tervehdys kaikille pitkästä aikaa. Siitä on jokunen tovi, kun on viimeksi videota tälle kanavalle tullut. Viimeksi oli siis Pede ja Uuna-leffat, kun arvostelin, kävin ne läpi tuossa Veskun muistolle. Ja sen jälkeen on tapahtunut vähän kaikenlaista tässä. On monenlaista tapahtumaa. Ollut kaikkea muuta tämmöistä kivaa. Tuossa viime viikolla hommasin itseltäni uuden läppärin, kun vanhasta oli se virtaliitin vähän. Sieltä oli yksi pinni poikki takaa, niin se virtaliitin ei oikein antanut enää virtaa kunnolla, niin piti hommata uusi läppäri. Ja te muistatte, että itselläni oli se Samsungin 4K-telkkari. Niin nyt on sitten puhelin. Uusi puhelin, Samsung Galaxy A33 5G, eli olen siirtynyt nyt sitten 5G-aikaan. Ja tällä puhelimella kuvataankin nyt sitten 4K-laatuisia videoita, tai pystyy kuvaamaan. Ja tää on nyt tämmönen ensimmäinen testivideo 4K-laadulla. Ollaan tässä Vuoksen rannalla ja tässä näkyy nyt sitten, katsellaan näitä, täällä on sorsia täällä rannalla. Tässä kun näitä sorsia katsellaan, niin voisin vähän tosiaan kertoa, että tässä on nyt tuli käytyy Saipan pelissä kolme vuoden tauon jälkeen, kun tässä tuli sattuneesta syystä pieni tauko. Sitten oli on kahdet pikkujoulut ja tiedossa. Tässä on ollut joka viikonloppu jotain tämmöistä aktiviteettia. Kaikkea muuta tämmöistä kivaa. Mutta niin. Täällä on nämä sorsat uiskentelemassa. Ja sen verran täytyy tosiaan nyt sanoa, että olen itse siirtynyt myöskin tuossa kanavapaketeissani vähän toisenlaiseen juttuun. Nimittäin toi C-More Sport Plus, mikä minulla oli, niin se päivittyi C-More Total Plussaan. Eli siinä on nyt sitten elokuvat ja sarjat mukana urheilun lisäksi. Ja samoin tämä Viaplay, mikä minulla oli, niin siitä tuli nyt sitten V-Premiumi. Siitä tuli nyt sitten V-Premiumi, eli siinäkin on kaikki nämä niin kuin elokuvat ja sarjat mukana. Suoratoistopalvelussa löytyy kyllä ihan hyvää sisältöä. Viaplaylla muun muassa niin on Terence Hillin ja Bud Spencerin nämä elokuvat, mitä he on tehnyt. C-Marelta katoin muun muassa Ennio Morriconesta, tästä tunnetusta säveltäjästä, niin dokumentin. Se oli tosi hyvä. Ja niin päin pois. Ja todella mielenkiintoinen on toi C-More ja Viaplay nyt, kun ne mulle päivittyi tohon niin kun täydelliseksi paketiksi. Sen verran voi sanoa, että se uuden vuoden tervehdys perinteisesti on tulossa. Että meillä on sovittu jo uudesta vuodesta suunnitelmia, että mennään kattoon se ilotulitus kaupungin keskustaa ja sitten taas kerrostalon parvekkeelta pääsette näkemään, sikäli mikäli sää sen sallii, niin niitä ilotulituksia ja kaikkea muuta. Joo, tässä on tosiaan 4K-kamera, mutta nyt vaan itselleni pitäisi katsoa tuossa läppärissä, onko itselläni semmoista editointisoftaa, mikä tukee sitten 4K:ta. Taitaa siellä yksi semmoinen olla. Nimittäin noi kaikki, mitä nämä aikaisemmin nämä editoidut videot on tehnyt, niin ne on ollut ne on tuohon 1080 asti. Eli se on vaan niinku teräväpiirtona, mutta se ei ole 4K:ta. Niin täytyy nyt sitten katsoa, että kuvataanko näitä 4K-videoita harvakseltaan, koska tää vie aika paljon tätä muistikapasiteettia tästä kortilta ja kaikkea muuta. Mutta tää on tämmönen testivideo. Ja nyt samalla kun tää alkaa vähän hämärtymään, niin pystytään vähän ottaan tästä
testiin tämmöstä hämärälaatusta juttua. Zoomikin tässä on kymmenkertainen. Et tässä on tosi iso tää zoomi. Ja kaikkea muuta tämmöstä. Keilailu on jatkunut tässä. Tosiaan Saipan pelin kävin katsomassa tuossa ensimmäinen päivä marraskuuta. Sitten Ketterän pelin on menossa katsomaan. Tuossa mietin, että Saipan ja Ketterän kaudesta voisin tämmöistä välitilinpäätöstä tehdä. Ja kyllä noita leffajuttujakin tulee. Se on vaan aina tää nyt, kun on tää näitä niin paljon näitä tätä muuta touhua, niin pitää yrittää keksiä soveltaa aina. Mutta sanotaan, että itselläni on mielessä tommonen leffa-aiheinen, tai että nää leffat tekis taas paluun tänne. Lännen elokuvaspesiaalia on miettinyt, niitä minulta löytyy. Sitten, vähän noita muita tommosia juttuja tohon kylkeen on ehkä tulossa, mutta katsotaan mitä tuleman pitää. Mutta ei kai tässä tämän kummempaa. Tää on tämmönen pieni pätkä. Lyhyt pätkä nyt sitten. Lyhyt pätkä näistä tämmönen testivideon pätkä. Aina näitä tämmösiä videoita välillä on mukava tehdä, ja nyt kun tässä oli tämmönen pieni odotteluaika, niin ajattelin, että tehdään. Kokeilin tätä jo sen verran, että tällä ei pysty hirveän pitkiä videoita tekemään, että tuossa noin 12 minuutin kohdalla tää sitten pätkäsee tämän niin kuin toiseksi videoksi, että joutuu sitten yhdistämään, mutta tässä on tämmönen pieni testi, 4K-testi, ja videoita tälle kanavalle tulee lisää sit sitä mukaan, kun aiheita riittää, mutta ajattelin teille nyt tämmösen pienen päivityksen tehdä, että kalusto on vähän uusittu ja kaikkea muuta, niin ei muuta kuin hyvää loppuviikkoa kaikille, ja jatketaan taas sitten aikanaan videoiden parissa, kun minä niitä aiheita teille keksin.